Moro, nyt ollaan täällä laivassa. Mä vähän esittelen tätä laivaa. Tuolla on joku muuten, en tiedä, tuollainen. Me ollaan nyt laivassa. Kattokaa vaikka. Eikä olekin siis sen näköinen. Me ollaan nyt tällaisessa paikassa. No, täällä kuuluu kaikki maailman musiikit. Täällä on varmaan ainakin 1000 ihmistä täällä laivassa. Me ajettiin, nyt mä voin kertoa teille vähän enemmän niissä sortseissa. Elikkä me ajettiin Tukholmaan, Muhokselta Tukholmaan. Me oltiin siinä 2 yötä välillä. Ja sitten me nukuttiin 3 yötä täällä Tukholmassa ja nyt lähdettiin laivalla Suomeen. Ja sitten me mennään Jyväskylään sellaiseen kylpylään, jossa on vaikka mitään siellä kylpylässä. Joo, tilatkaa kanava, nyt mä sanon. Joo. Ei täällä laivassa oli mitään. Heippa, tää oli pelkkä esittelyvideo. Mä näytän meidän hytimistä. Heippa!